Oikein lepoiset tervehdykset kaikille rakkaille kuuntelijoille, että kuuntelette juuri Jukeboxia. Mun nimi on Juho Keskitalo, mutta mä en suinkaan istu täällä pienessä kauniissa kopissa yksin, vaan mun vieressäni istuu kuka? Pekka Tuuri. Elikkä Pekka Tuuri on siis suoraan Järvenpään ihmeellisestä maailmasta ponnistava nuori eduskuntaehdokas, eduskuntavaaliehdokas, eikö se näin ole? Kyllä, näin on. Miten sä, niin jos sun pitäisi lyhyesti ja ytimekkäästi niin kun, kertoa, että millä puolueella sä haet tai minkä kautta ja, tai minkä ehdokkaana niin, ja yleisesti näitä vaalitunnelmia, niin kuka, niin kun, kuka sä olet tälleen eduskuntavaalinäkökulmasta? No mä oon SDPn ehdokas Uudellamaalla ja mä oon meidän listan nuorin. Mä oon 21, asunut koko ikäni Järvenpäässä ja käynyt siellä koulun ja nyt on sitten tämän vuoden alussa minun Vaasa-yliopistoon opiskelee julkisjohtamista, mutta vietän nyt vähän akateemista vaalilomaa tämän koko kevään täällä ja teen aika pääsääntöisesti ja koko päiväisesti vaalihommia. Ja joka päivä tulee vähän jotakin tehtyä, väliin vähän yllättäenkin, niin kuin tämä radiohaastattelu tänään. Niin aivan tosiaan. Mulla oli tänään, olisikohan se ollut 2 tuntia sitten, kun Facebookissa pistin Pekalle viestin, että lähetkö messiin ja siitä lähettiin. Ja niin tällä tavalla pelastettiin sitten tämäkin lähetys tänään. Ja tänään aamulla olit liimailemassa noita kampanjajulisteita, standeja, eikö näin ole? Joo, eli näitä ihan perusehdokasjulisteita, mitkä on tuolla torien laidoilla ja ostoskeskusten kulmilla. Vietiin SDPn julisteet Järvenpään 6 eri standiin. Liisteröitiin niitä vähän aamulla ja sekoiteltiin sitä liisteriä ja yritettiin saada ryppyjä pois. Ja sitten vähän siinä vitsailtiin, että kun mun naaman kohta tuli ryppyä, että yritettiin saada sitä pois, mutta että jokainen ryppyhän mun naamassa on pelkästään kaunistus. Niin, ehkä sä näet siinä niinku tulevaisuuden näkymässä, että sit kun sä vähän vanhennut ja rypistyt, niin siltä sä sitten tuut näyttämään. Onko tullut muuten paljon, tai minkälaista palautetta on tullut tästä, että sä oot kuitenkin hyvin nuori ehdokas, niin kun näistä rypyistä puhuttiin, niin sä oot vielä nuori ja kiinteä ihminen, niin miten sut otetaan vastaan? No mä ihan sillä alussa mietin vaalipäällikön kanssa ja tukiryhmän kanssa, että mitä me lähdetään, että lähdetäänkö me sellaisella, että mä oon nuori 21 ja tällaisella liikkeellä, vai että lähdetäänkö ihan sillä, että mä oon tasavertainen ehdokas, sillä iällä ei ole niin merkitystä, tai sillä, että onko mä 2 lapsen isä tai onko mulla kartanonvolvoa, vaan että mä oon Pekka Tuuri, tässä on mun poliittinen kokemus 14-vuotiaasta saakka, joillakin 40-vuotiaillakään ei ole 7 vuoden kokemusta kuntapolitiikasta, ja silloin mä pistin se, että mä en sillä ratsastele sillä nuoruudellani mitenkään ihmeellistä, mutta kyllähän se nyt naamasta moni tuolla näkee ja kommentit on yleensä sitä, että oppas sä nuori tai muuta, mutta on siis myös tullut sellaista, että kuinka mukavaa nähdä nuoria ja kuinka kivaa, että nuoria sinne tarvitaan ja näin, että ei nyt millään tavalla negatiivista, että ehkä välillä vähän tullaan pistelemään tai kokeilemaan, että tietääkö se nyt jotain ja sitten jos se keskustelu lähteekin sellaiseen raiteelle, että tai äänestää tai kansalainen huomaa, että tietää, niin sitten se niin kuin tavallaan ehkä huomaa se pienen onnellisuudenkin häiveen, että onhan niissä nuorissa jotakin toivoa vielä. Niin aivan. Eli oikeastaan niin kuin loppujen lopuksi ihan positiivinen asia kuitenkin. Ja että pääsee tietyllä tapaa niin kuin näyttämään niille vanhemmille, että kyllä meistä niin kuin nuoristakin löytyy jotain. Millä tavalla nuoret on digannut tästä? Tai onko tullut samanikäisiltä paljon kannatusta, että hyvä, että sä näytät niin kuin noille vanhoille haahkoille, että ei me nuoret olla niin kuin tuhoon tuomittuja kuitenkaan? No ei ehkä ihan tolleisesta vanhuusvastaisuutta, mutta no sanotaanko, että tuolla lauantai yössä, jos meni alkuvuodesta, niin siellä saattoi joku tulla kaulaan kaatuja ja sanoa, että kuinka hienoa se on ja näin. Ja kyllä se ihan selvästi sydämestäkin siinä tilassa sillä ihmisillä tai niillä ihmisillä tuli. Kyllä se ihan positiivista, niin sanoo, että jotkut on sitten ehkä ollut vähän sillä tavalla, että mä oon ollut ihan Järvenpäässäkin aika näkyvä kasvu silleen, että on ollut yläasteella aina tekemässä kaikkia koulujuhlavideoita ja oppilaskunnassa ja nuorisoparlamentissa ja näin, ja näkynyt paikallislehdissäkin välillä ja kirjoitellutkin sinne, että se, kun se politiikan tietymys ehkä väliin nuorilla on sitä, että tavallaan luullaan, että on tämmöinen tyrkky tai tahallaan niin kuin on koko ajan esillä, vaikka että se, jos joku opettaja tuli pyytämään, että tiesi,
että mä pystyn pitämään itsenäisyyspäivän juhlapuheen, niin, niin tota, sitä ajateltiin, että mä oon tavallaan nuoleskellut sen opettajan hanuria, että on sitten päässyt pitää se puhe tätä muuta. On niinku ollut aika jakautunut mielipiteet. Jotkut sanonut, että on itse rakas, jotkut sanonut, että hienoa enää, ja monet sitten taas luottaakin siihen, jos jollakin on ollut vaikka jostakin skeittiparkista tai jostakin nuorten asioihin liittyvästä hommista järven päässä, niin ovat ihan soittaneet ja tienneet, että mä sitten sitä kanssa ajan. Mutta aika vähän nuorilla kuitenkaan on ehkä sellaista, mitä niinku, tavallaan itsellekään sitten, kun kaupunginvaltuustossakin nyt sitten on, niin vähän ehkä nuoret ainakaan ottaa yhteyttä, että heitä taas jotain parantaa. Ja sitten taas ehkä vähän vanhemmat ihmiset niin ei ota myöskään, koska ottavat sitten yhteyttä ehkä nähdään vähän vanhempia ehdokkaisia. Sitten mun äitinikin on Järvenpään kaupunginvaltuussa ja hallituksessa, niin monet sitten vaikka tuttavia vanhemmat, jotka saattaneet äänestää ehkä jompaa kumpaa meistä, niin ottaa sitten ehkä äitiin yhteyttä välillä. Ja sitten toiset, jos muuhun otan yhteyttä, niin mä pingotan sitä aika paljon sitten äitini kautta, koska hän on siellä kaupungin päätöksessä vähän korkeammalla kuin minä ja siellä tärkeimmissä elimissä, niin kyllä sitä ääntä saa niin kuin kaikkea siellä niin kuin verhojen takanakin liikkumaan. Sehän siinä politiikassa onkin, että kaikki ei näy aina ihan silleen julkisesti radiossa ja mikrofoneissa ja lehdissä, että se on siellä taustalla pitää myös työntää niitä asioita aika paljon eteenpäin. Niin aivan. Onko sulla sitten, no mutsi tekee jotain tällaista samantyyppistä juttua tai siellä kaupungilla duunissa, niin onko tämä sun niin kun, poliittinen herääminen sit alkanut niin kun äidinmaidosta lähtien vai miten sä sanoit, että 14-vuotiaasta niin kun, asti on jonkunnäköistä tekemistä ollut ainakin tähän suuntaan, niin miten kaikki on lähtenyt ja ennen kaikkea miksi se on lähtenyt tai mistä lähti kipinä? Niin, no, siis ei olla kummatkaan sinänsä duunissa äitin kanssa kaupungin, kun ollaan luottamushenkilöitä, eli äitini tekee ihan päivätöitä muualla, niin kuin useimmat muutkin kuntapäättäjät, ja sitten iltaisin käydään kokouksissa. Kokouksissa totta kai tulee pientä korvausta siitä menetetystä tavalla vapaa-ajastakin, ja siihen kuluu aina omaa aikaakin ja rahojakin siihen tavallaan. Jotkut menettää työaikaansakin, joskus voi olla kokouksia päivällä, jotain seminaareja, näin. Mun oikeastaan eka semmoinen, mikä on tavallaan poliittinen teko, niin kun Tarja Halonen haki, tai oli presidenttivaaliehdokkaana ensimmäistä kertaa 2000 vuoden presidenttivaaleissa, niin 99 meillä oli kotona sellaisia, isäni oli politiikan toimittajana silloin, ja hänellä oli tullut jostakin tilaisuudesta tällaisia Tarja Halosen tällaisia postikortteja, missä lukee, että liity Tarja Halosen tukiryhmään. Ja mä sitten 9-vuotiaana poikana, niin kirjoitin siihen omat nimeni ja osoitteet ja vein sen itse, kun menin kouluun, niin tiputin postilaatikkoon. Ja sitten rupesi tulla kotiin niitä kirjeitä tuolta SDP-puoluetoimistolta ja niissä luki sitten siinä vastaanottajan kohdalta Pekka Turkki. Ja mulla oli niin huono käsiala, että se luki, että ne ei ollut saanut vissiin selvää siellä vastaanottajan päässä, että kuka tämä kirjoittaja on. Ja sitten isäni korjasi sen sinne, että se on Pekka Tuuri. Ja niitä sitten tuli siihen presidentinvaaleihin saakka, ja Tarja Halosen sitten tuli Suomen ensimmäinen naispresidentti. Ja vaikka nyt tavallaan on ollut millään tavalla ehkä 9 vuotta aina kampanjoimassakaan, niin tavallaan semmoinenkin ele on aika suuri, mitä arvostan suuresti kaikilta kansalaisilta, että jos liittyy vaikka mun Facebook-ryhmään tai lähettää mulle sähköpostia tai sanoo julkisesti, että minä kannatan häntä tai näin, niin sekin on jo suuri teko, mitä monet ei tänä päivänä ehkä teekään. Tavallaan ollaan siis poliittisesti kodittomia aika paljon ja ehkä mennään sitten vähän tuuliviirin, että voi saattaa vaihtaa ehdokasta joka vuosi ja puoluetta ja näin. Eli pitäisikö sun mielestä niin kuin nuorten antaa ehkä vähän enemmän semmoista tietynlaista niin kuin mielenkiintoa politiikkaa kohti ja silleen niin kuin ikään kuin pyrkii löytää se oma mielipide? Niin sitä tavallaan nyt siihen ei ehkä anneta mahdollisuuttakaan, että ajatellaan, että ei kannata äänestää, kun oma ääni ei vaikuta. Sitten kuitenkin katsotaan Idolsia, äänestetään. Heikki Paasonen sanoi, että vain äänestä, mutta vaikuttaa ja kännykkäluurit soi ja vanhemmille tulee puhelinlaskua. Ja siinä on ehkä se ongelma, että kyllähän voi oikeasti vaikuttaa, mutta jos ei kiinnosta,
niin tota, mua ei taas ole kiinnostanut se, että tota, kuka aidosti voittaa, että en ole äänestänyt. Mutta saako väliin katsoa sitten. Pitäisikö he eduskuntavaaleista tehdä tuommoinen reality-formaatti, missä olisi Heikki Paasonen juontamassa, niin sitten heräisi niinku nuorisonkin mielenkiinto kohti niitä. No mun mielestä tästä ei kannata tehdä, tai niinku politiikasta ei kannata tehdä sellaista mediapornoa. Et, niin, et kuitenkin oikeasti vakavilla asioilla niinku ollaan ja tehdään niinku yhdessä tämän kansan asioita päätetään ja sitä, että meillä on valtavasti köyhiä. Meillä on 70-luvun viimeksi tullut niin paljon lapsia köyhissä perheissä, mitä tänä päivänä on, 150 000 lasta. Ja ei se köyhyys nyt automaattisesti tietenkään aiheuta pahoinvointia ja näin, mutta onhan se totta kai, että jos tota niin, ei ole varaa harrastuksiin, ei pakosti ehkä kotona ole sellaista yhteiskuntaa, olla ehkä täällä vähän osattomiakin, voi olla työttömyyttä näin. Ja se tutkimusten mukaan jossakin määrin periytyykin tavallaan se osattomuus, niin kyllä pitää valtavasti tehdä töitä. Ja sitten jos tehdään tällaisista vakavista päätöksistä ja niistä päättäjistä tällaisia kännykkääänestyksiä, se kuka on milloinkin parhaimman näköinen, kello parhaimmat meikit ja kuinka paljon näkyy vakoa, niin sitä ne äänestetään, niin siitä ei tule mitään, koska tuolla on oikeasti pahoinvointia ikkunat ja karkko kuinka paljon, vaikka se välillä onkin ehkä suljettua vielä takana. Joo. Onko se sitten niin kuin, että vaatiiko se rahaa? Tai siis tietyllä tapaa niin kuin, jos mä esimerkiksi olisin köyhempi nuori, niin, tota noin, niin kyllä musta silti tuntuu, että jos mä niin kuin haluaisin saada jonkunnäköistä infoa niin kuin politiikasta, jonka kautta mä sitten lähden luomaan omaa mielipidettä, niin kyllähän nyt kuitenkin internetin ihmeellisestä maailmasta saa niin kuin hyvin paljon infoa ja tälleen. Niin, että periaatteessa vaikuttaako tällainen niin kuin taloudellinen tilanne sitten oikeasti siihen? Siis, että niin kuin poliittiseen aktiivisuuteen tai sellaiseen? No, ei ehkä, ei taloudellinen kyllä, jos vaikka on vähän fyrkkaa, niin kyllä sitä voi olla poliittisesti todella aktiivinen. Et lähinnä se, että tavallaan, että jos vanhemmilla ei ole yhtään kiinnostusta politiikkaan, eikä, ja tavallaan ollaan tällaisen ehkä niin kuin jollakin tavalla ajautumassa yhteiskunnan tavallaan ulkopuolelle, siinä mielessä ei ole ehkä töissä, ei ole töissä, ei ole vaikka tällaisia lapsia, eikä vaikka missään harrastuksessa, lähinnä koulussa, ja tota, monella tapaa olla niin kuin jollakin tavalla ulkopuolella muista, niin kyllähän siinä helposti tulee se, että sitten, että jos kotona tärkein ohjelma telkkarista on Salkkarit, ja ei voida katsoa niin kuin edes kerran päivässä uutisia, niin kyllähän siinä tietysti jollakin tavalla irtautuu siitä meneillään olevasta menosta. En tietenkään, kyllä Salkkarit saa katsoa ja näin, mutta on se mun mielestä sääli, että 1/3 suomalaista ei äänestä. Ja nimenomaan näillä ihmisillä olisi ehkä eniten hyötymistä siitä, että äänestävät. Että hirveän paljon nykyään, kun elinvointi on niin kuin kasvanut, puhutaan niin kuin siitä, että mitä oikeuksia mulla on Suomen kansalaisena. Vähän tällainen jenkkityyliä, että et sä voi pidättää mua, että it was America tai jotain South Park-juttua. Tai... No nää on tullut leffoista. Niin, ja sitten, että hei, mulla on oikeus mun yhteen puheluun. No ei niin. Sulla kyllä ole. Ja sitten, tota... I want my lawyer. Niin, että hei, mitä sä nyt oikeasti niin kuin ajoit tuosta niin kuin 60, 40 tai muuta tai näin, että kyllä. Et kun meillä on tässä vapaassa maassa paljon oikeuksia, meillä on sananvapaus, me voidaan puhua oikeastaan mitä me haluamme, me voidaan kirjoittaa tuonne nettiin mitä huvittaa ja meillä on sanomalehtiä ja meillä on, saat minkälaista tahansa musaa ostaa kaupasta ja leffoja ja suurin piirtein sensuroida, no ehkä vähän katsotaan, että onko se lapsille sopivaa näin. Niin. Mitä joissakin maissa siis, että jos Sasha Cohen tekee joku Bruno-leffa, niin se ei, jos ei ajateltaisi vaikka, että me nähtäisiin netistä, että se on joka puolella, mutta se ei tule Suomeen, koska Suomessa joku elokuvatarkastamo tädit sanoisi, että ei, että tämä on liikaa. Että, niin, että taide on vapaata kaikille ja se kuuluu myös vapaaseen yhteiskuntaan. Ja se, että Rihanna on vähisvaatteessa telkkarissa, niin sekin on osa tätä vapaata maailmaa. Että sekin, sitä mä oon joskus jollekin nuorelle sanonutkin, että jos noita konservatiiveja rupeaa äänestämään, niin se voi hyvin nopeasti se Rihannakin katsoa sieltä telkkarista. Eihän me haluta Rihannaa. Ei missään nimessä. Niin. Sä oot ovelasti ottanut niinku Rihannan kanssa mukaan tähän. Periaatteessa Rihanna ja Rihannan vähäpukeisuus tukee niinku sunkin. Joo, no tällaista vapaa mielestä ajattelua. Että totta kai siellä, että nyt niinku,
sitten tavallaan tämä tämmöinen tietämättömyyskin näistä, kuka tekee päätöksiä, kuka ei, nyt kun on näitä homovastaisia kampanjoitakin ja se oli Yle Homoilta ja näin, monet ihmiset suuttuu eros kirkosta, kun kyllähän me nyt tiedetään, että, kun sä muutat johonkin kerrostalon, niin sä voit olla varma, että siinä kerrostalossa on joku tyyppi, joka kanssa täysin eri mieltä ja näin. Mutta asut sen kanssa silti siinä kerrosta, että sä muutat siitä kerrostalosta pois. Että sä kestät sen, että onpas hullu tyyppi, tai onpas pelle, tai onpas tuolla vanhoilliset mielipiteet. Sä voit sen kanssa keskustella avoimesti ja näin, mutta sitten sä huomaat, että sä oot sellaisessa kerrostalossa, missä on pelkästään näitä vanhoillisia, ja sä haluaisit, että siinä talossa tapahtuisi joku uuden aikainen muutos ja ne kaikki muut vastustaa sitä, niin ei se ainakaan se, mun mielestä se paras tapa, jos sä tykkäät asua siihen kämpässä, niin ei se kannata muuttaa pois sen takia, että kannattaa sitten yrittää mieluummin vaikuttaa siihen, että hei, mitä jos sallittaisi nyt tää, että täällä olisikin vaikka sateenkaaren värejä seinillä tai jotain muuta, tai mitä jos nyt vähän korjattaisiin näitä putkia tai muuta. Että se, että ero kirkosta siksi, että siellä on äänekäs konservatiivinen tai vanhoillinen pieni vähemmistö, ja suurin osa on kuitenkin sellaista hiljaisia seurakuntalaisia, jotka käy kerran vuodessa kirkossa, ja sitten on todella liberaaleja kristittyjä, mitkä hyväksyisi kaiken, niin sitten tavallaan, kun tämmöinen tavallinen seurakunta jättää kirkon, niin sinne jää sinne kirkon päätöksentekoon pelkästään tämän vanhoillissa, ja sitten loppujen lopuksi meillä on tämä keskiaikainen kirkko taas Suomessa, ja pistetään ihmisiä johonkin kirkon pihaa nauloilla kiinni. Ja niin, joo. Sitten ei ole kellään kivaa. No ei nyt ehkä ihan niin tuu mene, mutta... Joo, vähän kärjistetty esimerkki, niin. Mutta siis viesti tuli kuitenkin perille. No ei kannata ikinä, että jos tapaat joku ihmisen, joka kanssa ihan eri mieltä ja näin, niin kannattaa aina taistella se oma mielipide loppuun asti. Ei tietenkään nyrkein, mutta hampain. Niin, suulla ja suulla, niin. Sanoilla ja tällä lailla. Et se on vaan niin, että jos sä tykkäät futiksesta ihan sikana, niin kyllähän se silloin sä luultavasti kuulut johonkin jengiin ja sä haluat luultavasti kuulua jopa sen jalkapalloyhdistyksen johtokuntaan ja näin. Ja sitten jos sä tykkäät vaan pelaa sitä ja ne tyypit, jotka on tosi aktiivisia siinä, niin nehän päättää periaatteessa mihin se jalkapallo, mihin suuntaan se lähtee. Niin. Et sun kautta siis itekin, mä en jos tykkäät siitä lajista, mennä kans ite mukaan siihen kehittämiseen. Et kaikkihan meidän yhdistykset tässä yhteiskunnassa, niin niissä on demokraattinen päätöksenteko. Yhdistyksen jäsenet valitsee, ketä sitä johtaa, kuka hoitaa sen jengin taloutta ja näin. Et jos aina kun sua ärsyttää, että kun tyypit sä lähdet vaan menee siitä tilanteesta, niin loppujen lopuksi on pelkkiä jengiä, missä on niitä ärsyttäviä ihmisiä, ja sulla ei enää mitään paikkaa, mihin mennään. Niin, eli periaatteessa tietynlaista niin kuin oma-aloitteisuutta ja aktiivisuutta saisi löytyä enemmän. Niin, just näin. Aina jos sä jätät jotain tekemättä, niin joku muu tekee sen sun puolesta, se on periaatteessa sua, se on luultavasti se toisen tekemä päätös on kuitenkin tavallaan sen sun tekemisen tavallaan, vastainen. Jos kirkkoon jää vanhoillinen kristitty, joku, jonka mielestä Raamattu on laki ja koulussa ei saa opettaa evoluutiota, vaan luomisoppia, niin. Ja sä hyväksyt sen ja sanot, että no onpas idiootti, että minä en ainakaan tai minä en jaksa tässä huoneessa, että on kanssa väitellä, lähdet menee, niin sitten luultavasti siinä huoneeseen jää ikuisiksi ajoiksi se ihminen ja se pitää siellä sitä maailmaa ja sä et koskaan yrittänyt vaikuttaa siihen, että sen huone ilmapiiri olisi vaihtunut. Niin. Aivan. Oikein viisaita sanoja. Niin. Ottakaa ihmiset oppia. Täytyy munkin ottaa oppia. Palataan vielä siihen. 9-vuotiaana lähti ensimmäinen kirje Pekka Turkilta vaalien tukemiseen. Vai? Hei muuten, ootko millään tavalla, liitytkö tuohon Tuurin kyläkauppaan? Ihan tälle tuli vaan niinku assosiaationa. No en. Mulla on itse asiassa kun puhuin sulle siitä vaalibiisistäkin, niin... Joo. Niin mulla on tullut monet kyselet tuolla vaalikentillä, että hei, ootko se Tuurin kyläkauppiaan sukulainen? Mä sille aina vähän lyö kättä otsaa, mä en kuuleeko tässä nyt ääni, mutta noin. Ja sitten yritän pitää niinku sisälläni ja sanoa sille oikein kaunista, ei, että tämähän on velje, tämähän on Vesa Keskinen, tämä Tuurin kyläkauppaa. Ai niinhän se onkin, hän on Keskinen ja silloin se kaanalainen muija, totta. Joo, sillä ei enää sitä, hän oli ihan kännissä telkkarissa äsken, joo, ei olikin. Miten mä nyt taas jotakin ajattelin, että se on Tuurin kyläkauppa, ja se on, sehän on Töysän kunta, missä on Tuurin kylä, ja siellä oikeasti Tuurissa ei ole yhtään mitään, siellä on se kyläkauppa, hemmetinmoinen hevosen kenkä ja miljoonan rock kesällä
Ja et ei siellä, et se on niinku siinä, se on tärkeä työllistää varmasti Tuurille ja näin. Mä en silleen hirveän hyvin väestörekisterikeskuksessa katsoa niin Tuureja, Suomessa vähän yli 1000 ja tota, esimerkiksi tota vuoden luontokuvan voittaja viime vuonna oli Pekka Tuuri ja tota, okay. Ja se, oli, se on, olitko siis sinä? En ollut joo. Minä, että se oli joku ihan toinen Pekka Tuuri tuolta Espoosta, joku vähän 50. Ja sitten tota, katsottiin linnanjuhliin perheen kanssa, niin sitten tämä vuoden luontokuvaaja pääsi linnanjuhliin. Sitten se, seuraavaksi tänne astelee vuoden luontokuvaajan voittaja Pekka Tuuri vaimoineen. Ja sitten tota, kaikki lähtemässä Facebookista, oot sä nyt linnassa, toisaalta päässyt sinne ja näin. Mutta sitten Intissäkin luutnatti oli, kun tuli, että mä katsoin vaimon kautta telkkaria, että juttu, hoi helvetti, toi äijä on mun tuolta, toi on mun äijä tuolta Intistä, et päässy, et sä sit ollukkaan, sä et nyt vähän erilaiselta. Niin, ja sit tätä. Vähän erilaiselta, eikö se niin, ole joku viisi? Joo, siis, niin kuin, ja, se on hauska, meille tuli kerran tota, semmonen postikortti Wimbledonista, siinä oli ku tenniskuva ja tota, sitten se. Siinä luki jotain, terveisiä, että Wimbledonista on ollut kivaa täällä, bla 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 bla, oikein paljon, tai hyvää kesää teille, niin kuin, ja sitten oli osoitettu Pekka ja Päivi Tuuri, niin. Ja mun sisko on Päivi, mutta siis tää Pekka Tuuri oli vissiinkin just täällä vuoden luontokuva, ja siinä luki Espoo, mä täytyy, miksi oli Järvenpäähän se kortti lähetetty, mutta se oli varmaankin sitten se ulkomailla oleva henkilö, joka sen kortti oli lähettänyt, niin ei ollut tiennyt tarkkaan osoitetta. Tämä posti oli vaan kattonut, kun ne katsoo koneelta, jos enää osoitetta, että minä olen kirjoittanut Pekka Tuuri, ja kattonahan tuolla on. Ja joo. Niin sitten se oli aika hauskaa, että sitten kun me katsottiin vähän, niin, tota, niin selvisi silloin. Se oli ennen tätä vuoden luontokuva hommaa, että Espoossa on Pekka Tuuri ja hänellä on vaimo, joka nimi on Päivi Tuuri. Että se oli aika hyvä sattuma, että se kun sisko on Päivi. Niin, aivan. Että vähän naurettiin sille, mutta mun pitäisi viedä silleen, jos se Pekka kuuntelee tätä, niin mulla on se kortti vielä himassa ja voi tuoda sen Wimbledon-kortin sulle joskus ja ihan kiva päästä moikkaamaankin. Että sieltä lähti. Kaimaa ihan mukavaa. Terveiset Pekka Tuurille. Ikinä Suomessa ei voi olla liikaa Pekka Tuureja. Ei varmasti. Miten, tota noin, niin, mikä oli se ensimmäinen teko silloin 14-vuotiaana, kun sanoit, että se oli vähän niin kuin semmoinen tietynlainen niin kuin, raja, milloin, en nyt tiedä voiko sanoa niin kuin virallisesti, mutta ainakin niin kuin jollain tasolla selkeämmin alkoi tämä niin kuin tietynlainen asioihin vaikuttaminen. Niin, tota noin, niin, mitä sä siis teit 14-vuotiaana? Joo, eli mä olin 8 luokalla, vai olinkohan 7 syksy? No enpä nyt muista, mutta kuitenkin Järvenpäässä on tuossa nuorisoparlamentti toimi, koko 2000-luvun toiminut, ja se on tämmöinen tota, nuorten tavallaan äänifoorumi, mihin valitaan ihan vaaleilla, missä tota, saiko nyt 13-17-vuotiaat äänestää, ja sitten tota, niin, sai asettu ehdolle, kun oli järvenpääläinen, oliko yli 14-vuotias nuori, ja mä sitten asetuin, ja tota, sain ääniä silloin muistaakseni, olisiko ollut 58 tai jotain. Mä pääsin sille ihan suht hyvin läpi ja näissä nuorisovaaleissa oli se hyvä puoli, että äänestysprosentti oli yleensä ainakin yläkoulussa lähes 100. Et lähinnä ne, jotka oli kipeänä sinä päivänä, niin ei käynyt äänestää. Koska tavallaan luokasta vietiin, ja nyt on tämän luokan vuoroinen äänestäminen tonne. Kaikki meni kiltisti äänestä. Ei tietenkään olisi ollut pakko, mutta ei kukaan ehkä tiennyt sitä. Kädestä pitää vietiin sinne koppiin. Niin, että opettaja joo. Sanoi, että nyt on tämän luokan vuoro, ja sitten sinne mentiin, ja sitten sinne äänestivät ja näin. Ja sitten sitä kautta mä olin, tota, täällä kaiutin tippuu se. Joo, ainakin melkein. Niin, tai kääntyi tuolta kummittelee studiossa. Niin. Niin, tota, eli siis meillä oli ihan niinku oikeasti niinku edustusta, että mä menin tekniseen lautakuntaan, missä niinku päätettiin Järvenpään kaduista ja kaavoituksesta, bussiliikenteestä, sun muusta, ja tota, mä olin siellä istumassa läsnäolo- ja puheoikeuden, mikä tarkoittaa siis sitä, että jos ne äänestää jotain, niin mulla ei ole äänestysoikeutta, mutta mä sain aina nostaa käden ylös ja sanoa, että oma mielipiteeni ja näin, ja tosi hyvin kuuntelivat, niinku ajattelin, että itsekin oli 14, ja mulla oli kaveri silloin, joka istui, meitä oli aina 2 per lautakunta, niin ne kuuntelivat aina meitä kumpaakin, että mitä me oltiin sanomassa, ja joskus oli ihan hyviäkin pointteja, meidän oli se, että joo, kuunnelkaa se nyt, joo, ja näin. Ja tota, sitten oli myös tästä valtakunnallista toimintaa, että myös useissa muissa kunnissa Suomessa on tällaiset nuorten, oli jo silloin, ja nyt on vielä paremmin, niin tällaiset nuorten valtuustot, ja tota, niin oli tämmöinen nuorisovaltuustojen liitto, ja silloin tällaiset,
aina kerran vuodessa tämmöinen tavallaan huipputapaaminen, missä sitten kaikki Suomeen ympäri olevat nuorisovaltuuset kokoontuu ja äänestää sitten se liitoasioista, tekee aina kuin julkilausumaa ja tällaista. Ja tota, senkin tehtävänä oli saada joka kuntaan nuorille tämä äänestysfoorumi, ja mun mielestä olisi tosi tärkeää, että semmoinen tulisi, joka, että ainakin että jos eduskuntaan meni, niin tota, se on yksi keino saada nuorten ääntä lisää kuuluvia, nuorille lisää mahdollisuuksia tavallaan niillekin, jotka on kiinnostuneita näin, niin kuin oppilaskunnissa olevia, ja sitten myös se, että jokaisessa koulussa pitää olla oppilaskunta. Nehän systemaattisesti ajettiin oikeastaan alas tuossa 90-luvulla kaikista kouluista. Okei. Okay.